No niin, hei vaan hei sitten kaikille. Hepparallaan housupallaa. Nikini Eats laitto pullava voisilipä pitko haasteet pystyy. Ja söi aikaa vastaan minuutti 19. Janne V.S. Foodi minuutti 7 sekuntia. Ja sitten minä. Katsotaan kauanko menee tämmöisessä pullavassa. Ja pidemmittä puheitta ei ku syömään. Kuusi sekuntia. Semmonen haaste. Oli kiva haaste, vaikka niin hirveä pullaystävä olekaan, mutta alle minuutti. Ei siinä. Kokeilkaa kotonakin. Tätä voi kaikki kokeilla. Ottakaa kanavatillaukseen. Kattokaa Janneen suoritus, Nikini Eatsin suoritus. Toivottavasti muukin tekee. War of Clonesit, Anssi Raitalat. Sapuska nurkka JMS Loki sun muutti testi, että miten tämmönen pullava pitko menee. Ei muuta kuin kiitos ja näkymättömin. Hei.